Hän varjelee sinun sielusi. Herra varjelee sinun lähtemisesi, tulevisi nyt ja iankaikkisesti. Mä istun tuolla penkissä, niin mä koin, että mun täytyy rohkaisuksi sanoa sinulle, joka olet kokenut ahdistuksen aikoja. Olet juonut syönyt sitä ahdistuksen leipää ja sinun juomannasi on ollut kyyneleet. Olet tuntenut, kuinka sinua on ahdistettu ja koeteltu. Mutta katso, Herra tahtoo tänään rohkaista sinua. Hän tulee ja nostaa sinut. Hän nostaa ja kuljettaa sinua eteenpäin. Ja täällä on myös henkilö, jonka Herra tulee kutsumaan työhönsä. Jumalan valtakunnan työhön, evankeliumia eteenpäin viemään. Ja sisar, joka olet elämässäsi kokenut kipeitä asioita, Jumala tahtoo parantaa. Sinä olet kokenut, kuinka sinua on joskus lyöty ja sinun sisimpäsi on aivan kuin haavoittunut ja sinä olet joutunut kantamaan tuskaa ja taakkoja. Mutta tänä päivänä sinua haluaa lähestyä rakastava Isä, joka on täynnä rakkautta, joka tahtoo parantaa sinun haavasi ja kutsua sinua yhteyteensä jälleen. Halleluja, Jeesuksen nimessä. Me olemme mieheni Mikan kanssa olleet kotona ja jutelleet monenlaisista asioista. Ja eilen keskustelin, Mika alkoi jutella minulle omien kipujensa keskellä asioista. Ja minä kuuntelin ja sanoin hänelle, että sinä sanoit ne sanat, joita tänään sunnuntain kokouksessa halusin tuoda esille. Ja se oli siitä, kuinka meillä elämä on hyvin. Jumala on siunannut työpaikalla ja Jumala on antanut hyvän kodin. Meillä on hyvä arki, meillä on kaikkea. On ollut puutetta, on ollut rikkautta, on ollut sairautta, on ollut monenlaista koetusta ja ahdistusta, mutta on myös ollut iloa ja onnellisuutta. Olemme saaneet maistaa elämässämme, kuinka Herra on hyvä. Mutta vaikka meidän arkemme on hyvä ja Mika käy työssä ja minä hoidan lapsia kotona, niin meillä kummallakin on ollut sellainen ajatus, että jokin puuttuu. Että ei tämä elämä voi olla tätä samaa. Että me haluamme enemmän Jumalaa, me haluamme enemmän Jeesusta. Haluamme enemmän Jumalan tekoja nähdä omassa elämässämme. Haluamme enemmän olla mukana Jumalan valtakunnan työssä, viemässä eteenpäin evankeliumia. Tämä ei riitä tämä elämä meille. Olemme kyllästyneet tähän samaan arkeen, jossa ei tavallaan näy mitään eikä tapahdu mitään. Haluamme viedä Jeesuksen evankeliumia hänen sanomansa eteenpäin. Haluaisimme voittaa sieluja. Muistan, kun 17-vuotiaana sain tulla uskoon ja takanani oli rankka elämä ja olin alkoholissa kiinni ja sielun vihollinen varas. Se on tullut varastamaan ja tuhoamaan ja tappamaan. Niin oli minunkin elämässäni, kunnes Jumala kutsui luokseen ja sain antaa elämäni hänelle. Ja hän painoi sydämeeni kutsun tehdä evankeliumin työtä, lähteä viemään Jumalan sanaa eteenpäin. Ja tuolloin olin vasta 17, sai siunata monia nuoria uskon tielle. Ja kun ajattelin eilen kotonamme, niin toissa jouluna olen viimeksi saanut siunata yhden ihmisen uskon tielle. Tämä ei riitä. Haluaisin nähdä enemmän Jumalan tekoja. Ja minä uskon, että Jumala kutsuu myös sinua, niin kuin minua, viemään evankeliumia eteenpäin. Koko seurakuntana ja yksilöihmisenä siellä, missä me kuljemme. Me olemme se kirje maailmalle. Tuolla itsekin, kun joudun olemaan esillä ja tapaan hienoja ihmisiä, ovat kauhean viisaita ja fiksuja ja tietävät asioista paljon enemmän kuin minä kotiäitinä. Monesti koen sellaista pienuutta, että kun nämä ovat niin hienoja ihmisiä ja heillä on paljon koulutusta ja ovat tavallaan niin kuin maallisesti sanottuna ylempiarvoisia kuin minä. Mutta Jumala sanoi, Katja, minä en ole kutsunut sinua hienoon elämään ja vaikka sinulla ei ole sitä hienoa koulutusta ja ammattia ja viisautta ja olet vain kotiäiti, minä olen kutsunut sinut viemään evankeliumia eteenpäin niin, että sielut pelastuisivat. Halleluja. Ja Jumala haluaa rohkaista sinuakin
joka koe tällaista pienuutta, että minä en ole mitään, minulla ei ole rahaa, minulla ei ole varakkuutta, minulla ei ole ammattia, minulla ei ole hienoa koulutusta ja minä en ole niinkään viisaskaan, mutta Jumala sanoo, että minä vyötän sinut. Sinä puhut minun sanojani, kun sinä lähdet. Kun sinä tartut kiinni tähän sanan ja tähän evankeliumiin. Halleluja. Ja Raamattu kertoo siitä, kuinka Paavali koki monenlaisia koetuksia ja vaikeuksia ja jopa vainoja, kun hän lähti viemään evankeliumia eteenpäin. Mutta hän halusi kestää kaiken Jumalan evankeliumin eteenpäin viemisen tähden. Daavid oli lähellä Herraa. Hän oli Jumalan mielen mukainen mies. Ja Job, Jumala salli sieluvihollisen koetella häntä, mutta hän ei kieltänyt eikä kironnut Jumalaa, vaan hän piti uskostansa kiinni. Ja tuossa veli todistikin, että hän lankesi pois uskon tieltä ja ne kiusaukset veivät mukanansa, niin voin rohkaisuksi sinulle sanoa, että kun tulin uskoon, niin minullakin oli monta vuosia, että kompuroin ja aina kun tuli joku koetus tai vaikeus, niin juoksin sinne maailmantielle ja otin siitä alkoholista vähän lohtua. Mutta se ei auttanut minua, sillä ei ollut pelastavaa voimaa. Mutta aina Jumala jaksoi vetää minua luoksensa takaisin. Ja tänä päivänä voin kiittää ja ylistää häntä siitä, että hän on hoitanut minun sisimpäni niin, että minä saan seisoa tällä kalliopohjalla. Ja minä en enää juokse tuonne maailman tielle, vaan minä juoksen paimenen syliin. Auta minua, Jeesus. Minulla on nyt tällainen asia ja ongelma ja koetus ja kiusaus. Ei minun tarvitse hävetä sitä, että jos minulla on joku kiusaus tai koetus, minä voin sanoa sen Jumalalle, Jeesukselle, koska hän on paras ystäväni. Halleluja. Kiitos Jeesus, että sinä siunaat, Herra, meitä jokaista tänä päivähetkenä. Ja jos täällä on, Herra, joku, joka ei vielä tunne sinua, Jeesus, niin kiitos, että hän saa tänä päivänä, Herra, huutaa hiljaisella äänellä, sydämessä äänellä. Herra, täällä minä olen, pelasta minutkin. Niin kuin isäni, joka aikuisiällä istui metsässä, istui kannon nokan päässä ja huusi, Jeesus, tule ja pelasta. Ja hän pelasti, halleluja. Ja kiitos Jeesus, että tämä elämä on parasta elämää, mitä ihmisellä voi olla, koska se kannattaa iankaikkisuuteen asti. Ja Herra, vahvista meitä, kun vainon ajat ovat tulossa ja kun vaikeuksien ja ahdingon ajat ovat tulossa Jeesuksen nimessä, niin Herra, kiitos, että sinä, Herra, oikein vahvistat seurakuntana, että saamme olla yhteisenä rintamana, Herra, ja saamme lähteä viemään evankeliumia eteenpäin ja sanoa sydämessämme, tämä ei riitä minulle, halleluja Jeesus. Kiitos siitä, mitä tulet tekemään, Herra, meidän sydämessämme, Herra, tänä päivänä, Jeesus. Kiitos veresi voimasta, Herra, ja vahvista, Herra, näitä sisaria ja veljiä, jotka todistivat täällä, ja lähetä heille kaikkeen maailmaan. Siunaa tätä veljeä, Herra, joka todisti tässä alussa. Kiitos, että sinä olet kutsunut hänet evankeliumin työhön. Halleluja. Kiitos, että vahvistat hänen jalkansa niin, että hän ei horju. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Aamen.